26. elokuuta 2023. Mä ajattelin kertoa siitä C-seti-koulutuksesta lyhykäisesti ja semmoisesta ihmeestä asiasta, mikä tapahtui siellä erämaassa. Mä olen kertonut tästä YouTubessa englanniksi muistaakseni ja nyt on tietysti helpompi puhua äidinkielellä, niin mä kerron sen. Kuten sanottu, niin 92 mä näin unta siitä, että mun elämän aikana tapahtuu asteroidi-isku. Ja mä olen jatkuvasti niin kuin kysyn sitä, että onko se todellakin vielä näin, että se on tapahtumassa. Koska mä uskon siihen, että jos ihmiskunta olisi koherentti kenttä ja henkisesti niin kuin latautunut, että jokainen olisi niin kuin puhtaassa valokehossa, niin se ei tulisi tapahtumaan. Koska silloin se on niin kuin semmoinen shield, semmoinen kilpi. Niin kuin. Mä uskon sellaiseen. Joka tapauksessa mä saan sen vastauksen, että se on tulossa. Ja eihän sitä tarvitse kenenkään uskoa. Tunnistele sydämessäsi, oisko näin. Tilaa neuvoa antava uni. Ota jollain tavalla selvää, että onko se totta vai ei. Mähän ehkä olen ihan kaheli. Joka tapauksessa, kun mä olin 2010 siellä Etelä-Kaliforniassa Mojaven autiomaassa, meillä päivät opiskeltiin ja illat meditoitiin. Ja isossa ryhmässä, kun meditoi, niin se voi olla tosi mahtavaa. Ja se oli niin mielettömän hieno se erämaa yö, kun siellä näkyy linnunrata. Se oli ihan käsittämätöntä. Mä en ole sitä tässä elämässä aikaisemmin nähnyt. Linnunrata. Se onko semmoinen iso tähtivulva, niin kuin taivaan yli, täynnä tähtiä semmoinen. Niin kuin. Ja siis mittavat puitteet ja ne oli ihania ihmisiä ne kurssilaiset. Meitä oli yli 20 siellä. Stephen Greer johti meditaatiot ja mä olin hyvin meditatiivisessa tilassa. Hyvin rauhallinen ja mä olin jo meditoinut ja tehnyt enkelijuttuja jo yli 10 vuotta ennen tätä. 20 vuotta melkein. Et se oli niinku aika kokea jotain ihan ihmeellistä. Mä koin, että joku tuli minun auraan, joku energia. Se tuli niinku takapuolelle. Ja mun sydän alkoi läpättää aivan kauheasti. Siis tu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 t. Ja mä istuin edelleenkin silmät kiinni. Ja mä alkoi hengästyttää hirmuisesti. Se oli jotenkin ihan kuin lampaan saparu. Se löi ihan kauheata vauhtia. Ja sitten mä koin, että mun eteen tuli joku olento. Edelleenkin silmät kiinni istuin ja näin niin kuin semmoisen olennon, jolla oli hirmuisen isot silmät. Mutta se ei ollut mikään semmoinen niin kuin ruma avaruusolento, vaan hirmuisen pehmyt ja ihana energia, mutta hyvin voimakas energia. Ja mä kohdistin niin kuin mun henkisilmieni katseen siihen olentoon. Ja sillä sekunnilla mä jätin kehoni. Ja mä olin semmoisessa tunnelissa ja menin hirveätä vauhtia eteenpäin. Ja pysähdyin semmoisen tunnelin suulle ja mä näin planeetan, joka oli väreiltään niin kuin maapallo, mutta maan osat ei ollut samanmuotoisia. Ja siinä mä niin kuin pällistelin ja kattelin sitä planeettaa. Mutta se oli selväksi tehty mulle, että mä en mene sinne vielä. Mutta se liittyi siihen kaksoisplaneettaan, mistä mä olin nähnyt unta. Ja sitten jumpsis takaisin. Ja seuraava visio oli mulla se, että mä avaan silmät ihan oikeasti niin kuin tähän päivätodellisuuteen. Ja Stephen Greer on mun yläpuolella. Stevenhän on lääkäri ja traumalääkäri niin kuin tämmöisessä akuuttihommissa ollut. Niin se Steven hymyilee mulle ja sanoo, että hello, welcome back. We thought you had a heart attack. Ne luuli ne ryhmäläiset, mä olin saanut sydärin. Mä olin vaan niinku rojahtanut kasaan siellä. Ei mulla ole mitään muistoa siitä. Sen mä vaan muistan, että mä olin aivan hyytelöä koko loppuillan.
Ja sitten mä yritin kertoa siitä kokemuksesta, mutta mä en tiedä, että kuuluuko mun ääni edes. Mä olin ihan sekaisin siinä. Ja muistakaa, että tähän ei liittynyt mimsyt, eikä alkoholit, eikä mitkään lääkkeet, eikä napit. Että tämmönen homma. Joo, en mä oikein tiedä sitten viittis mä mitään muuta kertoa, että se menee semmoiseksi sammaltamiseksi. Enkä mä halua niin kuin nyt mitään tunnejuttuja tähän. Mä vaan haluan, että mä liitän tämän nyt tähän enkelikurssiin ja ajatelkaa mitä ajatelkaa. Soittakaa Kalevi Riikoselle ja jutelkaa. Mä vaan tunnen, että mun pitäisi alkaa niitä Sirius-meditaatioryhmiä, mutta mulla ei ole varaa. Mä vetoon nyt ihmisiä, joilla on rahaa, niin ostakaa nyt se Sirius-veistos multa. Se on varmaan 60 000 arvoinen ja se on nyt myynnissäni 10 000. Joo, mutta ei taida löytyä semmoista sydäntä, joka tajuaisi, jolla olisi rahaa. Hyväsydämiset ihmiset on monesti rahattomia. Ja sitten neille, joilla on paljon rahaa, niin ei ne tajua mitään. Paljon mistään. Okei, no jätetäänpä lyhkäiseksi tällä kertaa, että siunatkaahan viininne ja ölkkinne. Mäkin haluaisin pari ölkkiä, jos mulla olisi mahkuja, mutta kun en jaksa kantaa kaupasta. Ja sitten jos tilaa kotiin, niin se ei ole musta mikään hyvä tyyli välttämättä. Että en mä niin holisti ole. Ja enhän mä oon juonut paljon juuri ollenkaan tässä isän kuoleman jälkeen, koska mä ajattelin, että en mä viiti suruuni juoda. Sehän ei ole koskaan hyvä. Mutta että toivotaan nyt, että tapahtuisi ihania kivoja asioita ja pidetään lippua korkealla. Ja auttakaa mua siinä Sirius-veistosasiassa, että mä saisin sieltä rahaa. Niin aloitetaan ne meditaatiot. Okei, ching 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 ching.